e-portfoliot osaamismerkki käsittelee tämmöisiä e-portfoliopalveluita ja niiden hyödyntämistä. Ja Kati, eikö niin, että vähän näkökulmasta riippuen, niin tämäkin itse asiassa liittyy aika moneen osa-alueeseen tuolla Digcomp Edu viitekehyksessä? Kyllä, nopeasti katsoen tulee heti esimerkkejä mieleen ainakin jo näihin neljään osa-alueeseen, eli tuohon numeroilla, niin 1, 3, 4, 6. Eli opettaja ja opettaja-opiskelija opettajaksi valmistuva voi käyttää hyvin portfoliota sellaiseen, että tuo esille sitä omaa osaamista, mahdollisesti tuo sinne myös mukaan erilaisia näytteitä siitä omasta osaamisesta. Esimerkiksi vaikka opetusharjoittelussa voi olla sen tyyppisiä asioita, vaikka simulaatiotyöskentelyä tai muuta, mistä luvan kanssa on pyytänyt ja saa ottaa siihen omaan opetusportfolioonsa jonkin hyvän näytteen. Ja tietysti muullakin tavalla sitä osaamista kertyy näiden opintojen aikana. Ja sen jälkeen myös, kun on valmistunut, niin ihan ammattilaisena erilaisia lisäkoulutuksia tai erilaisissa oppimisympäristöissä pääsee toimimaan, saa niistä kokemuksia ja niin edelleen. Eli se koko työelämä ja jatkuva oppiminen, minkä pystyy tuomaan sinne opettajan omaan ammatilliseen portfolioonsa esille. Ja sitten tuolla toisessa päässä, 6. kohdalla, niin opiskelija voi sen opiskelunsa aikana heti alusta alkaa keräämään omaa osaamistaan portfolion näytille, ja sitä voi hyödyntää esimerkiksi harjoittelupaikkoja hakijoissa. Silloin on helppo näyttää, että sille mahdolliselle harjoittelupaikan työnantajalle, minkälaista osaamista minulla jo on ja mitkä on ehkä niitä asioita, mitä haluaisin sinne tulla lisää oppimaan ja vahvistamaan, ja ehkä myös vähän niitä tulevaisuuden suunnitelmiakin, että joissakin paikoissa voidaan olla hyvin kiinnostuneita siitä jo siitä omasta ura-ajattelusta tai mihin suuntaan on suuntaamassa. Ja sama siinä nivelvaiheessa sitten, kun on ihan hakeutumassa työelämään erilaisiin työpaikkoihin, vakinaisiin paikkoihin, niin pääsee osoittamaan osaamistaan sen portfolion kanssa. Ja nykyään aika monissa työpaikkahakemuksissakin saatetaan jo suoraan kysyä, että mikäli sinulla on jonkinlainen ammatillinen portfolio, niin sen voi liittää sinne hakemukseen, ja siitä ollaan hyvin tyytyväisiä. No sitten ihan siellä opetusprosessissa meilläkin Amokissa käytetään vähän eri tavoin, eri tuutorit saattavat hyödyntää, mutta käytetään opetuksessa niin, että teillä voi toimia portfoliona esimerkiksi erilaisia blogeja tai muita digityökaluja, joissa sitä omaa oppimista voi sekä itse reflektoida ja kerätä sinne. Se voi olla päiväkirjatyyppistä enemmän, mutta se voi olla myös ihan näyteportfoliotyyppistä. Ja sitten arvioinnissa tämä 4, niin myös arvioinnin työkaluna portfolio on erinomainen. Arvioija pääsee siitä helposti käsitykseen osaamisesta ja monesti aika laaja-alaisestikin, että sinne pystytään laittamaan sekä paljon tämmöistä tietoon liittyvää osaamista, että myös taitoihin liittyvää osaamista hyvin monipuolisesti. Joo. Eli kyllä tänä päivänä portfoliot voivat olla työkaluna erittäin monessa eri roolissa ja niitä kyllä kannattaa kokeilla. No sä kerroit tuossa jo paljon opetukseen ja opiskeluun liittyviä toimintatapoja ja mainitsit teknisistä sovelluksista ainakin tuon blogin. Tulisiko mieleen, mitä muita on yleisiä tuommoisia digitaalisia portfoliopalveluita? Itse olen huomannut, että ainakin tuolla ammatillisissa verkostoissa niin aika moni käyttää nykyään LinkedInia tuommoisena vähän niin kuin omana e-portfoliona, jossa siinä on vähän niin kuin sosiaalisen median verkkopalvelun ja tuommoisen portfoliopalvelun piirteitä samassa. Kyllä, ja ammatillisella puolella tai ammattilaisten puolella voisi näin sanoa, niin hyvin suosittu. Mutta minä melkein lähtisin siitäkin katsomaan, että mikä on se oma ammatillinen verkosto, minkälaisia työkaluja siellä käytetään, jotta pääsee mukaan juuri siihen sosiaaliseen ympäristöön, jossa haluaa itseään markkinoida. Todennäköisesti tuo LinkedIn toimii aika lailla kaikilla aloilla, mutta sitten voi olla myös, että Facebookissa sinne voi rakentaa eri tavoin. Blogeista toki Blogger on vain yksi, WordPressi, sitten on paljon muita, niitä työkaluja on valtavasti. Erilaiset kuvajakelupalvelut, kuten vaikka Pinterest,
tai Instakin voi toimia. Eli varsinkin, jos se oma ala tai ammatti on sellainen, joka on visuaalisempi, niin silloin portfoliona toimii hyvin myös kuvajakelupalvelut. Ja sitten on tämmöisiä erikseen portfoliota nimenomaan varten rakennettuja alustoja, ja niistä tosiaan tämä LinkedIn, Facebook, mutta myös vaikka Google Sites. Ja sitten on joillakin oppilaitoksilla voi olla vielä ihan omia portfolio-sovelluksia, aivan, joita voi kokeilla. Kyllä, että ne voi joskus jopa integroitu siihen oppimisalustaan. Kyllä, kyllä. Ja varmasti löytää, kun netissä surffailee vaan digital portfolio, niin pelkällä näillä hakusanoilla löytyy monenlaisia palveluita, että viimeisimpänä tuolta ponnahti vastaan semmoinen kuin Bulb, joka näytti oikein mainiolta, että ne monet on jo visuaalisesti valmiiksi hyvin houkuttelevan näköisiä, että kannattaa katella, minkälainen itselle soveltus sitten kaikkein parhaiten. Kyllä, ja monesti on helppo aloittaa yhdenlaisesta, että jos esimerkiksi vaikka tykkää kirjoittaa sitä omasta oppimisestaan prosessina ja aloittaa tekemään prosessiportfoliota, niin siitä on helppo tehdä kuitenkin sitten myös semmoisia pieniä osanäyttöjä, ikään kuin koostaa pienempi näyteportfolio, minkä voi laittaa sitten vaikka CV:seen tai harjoitteluhakuun tai muuhun esille, että ei aina tarvitse sitä koko portfoliota viedä julkiseksi tai näytettäväksi, vaan siinä voi tehdä sitten valintoja.